No niin, hyvää päivää katsojat. Tällä kertaa salaisten syrjäytyjien kolmannessa episodissa me käsittelemme tällaista henkilöä nimeltä Sekopää Sakari. Ja Sekopää Sakari elää myöskin idioottien kylässä. Ja meidän kuvausryhmämme on ilmeisesti juuri nyt saapunut Sekopää Sakarin ovelle. Ja nyt me katsotaan, minkälaista on Sekopää Sakarin elämä. Ja sitten se tosiaan se haastattelijahenkilö, se nainen siinä, niin se koputtaa se Sekopää Sakari kerrostalo asunnon oveen ja on silleen, Sekopää Sakari, knock knock. Ja sitten sieltä tulee vähän niin kuin toisaalta rotan, mutta toisaalta vauhtipupun ja sitten toisaalta vähän hamsterin näköinen mies, joka sitten avaa se ove sille. No niin, tulkava sisään, älkää sitten ihmetelkö kaikkia näitä asioita, mitä tässä on tapahtunut. Silleen, mulla on vähän tietynlaisia vaikeuksia, mutta tulkava sisään. Ja sitten istuu sitten siihen Sekopää Sakarin periaatteessa olohuoneeseen. No niin, ja sitten Sekopää Sakari on silleen, no niin, mulla ei ole tarjota teille mitään, kun mä oon niin köyhässä tilassa tällä hetkellä, mutta ja sitten ne katsoo ympärinsä sitä kämppää, se on aika tyhjä, ja sitten siellä on, niin kuin näkee, yhtä ove on potkastu ihan täysin, siinä on semmoinen vitullinen reikä siinä ovessa, ja näkee, että on jalka mennyt siitä ovesta vittu läpi, ja sitten toisessa seinällä on isketty semmoinen vitu iso veitsi siihen, ja se roikkuu siinä edelleen, ja sitten lattioin lojuu kaikenlaista folioa ja muuta. Ja sitten haastattelija on silleen, Sekopää Sakari. Sitten ajattelee silleen, että mihin me nyt ollaan tultu. Sitten on silleen, Sekopää Sakari, voisitko kertoa vähän itsestäsi? Ja sitten Sekopää Sakari on silleen, no joo, mä kerron vähän itsestäni teille. Tosiaan, kun mä olin 15, niin mulla todettiin tämmönen impulssinhallintaongelmahäiriö. Tämä on tehnyt tietenkin sen, että mä en voi niinku toimia yhteiskunnassa niinku mitenkään, koska mulla aina välillä käy tämmöisiä tilanteita, että esimerkiksi olisi ihan täysin mahdollista, että mä tässä tilanteessa niin juoksisin tuonne keittiöön ja ottaisin sellaisen padan tai sellaisen kattilan ja sitten kusisin siihen ja juoksisin tänne takaisin ja heittäisin ne kuset sun naamalle siitä. Ei, mutta ihan oikeasti, niin mun tämä hoitaja tai tämä lääkäri sanoi, että tämä saattaisi liittyä jotenkin Tourettein syndroomaan, mutta paska kusipää, niin mutta mun mielestä mulla ei ole Tourettein syndroomaa silleen, että mun mielestä mulla ei ole sitä, ja silleen, persereikä, ja sitten haastattelija on silleen, Joo, tosi ihanaa, että sä kerroit meille, että sulla on tämmönen ongelma sun elämässä, onko sulla jotain niinku, mitä sä niinku muuten niinku teet täällä? Ja sitten Sekopää Sakari, mä harrastan tämmösiä ufa niinku havaintoja. Mulla on tämmönen kaukoputki, ja sit se osoittaa sinne yhteen nurkkaan, se on semmonen vitu järeä kaukoputki. Ja mulla on tämmönen kaukoputki, mä aina käyn yöllä semmosissa paikoissa, joissa on niinku ihan vitun pimeät. Niin mä menen sinne ja sit yritän kutsua ufoi erilaisilla keinoilla. Mulla on erilaisia tämmösiä ystäviä niinku ufo-piireissä kanssa. Me tehdään tätä välillä aina yhdessäkin. Se on tosi siistiä silleen ja niinku, uskot sä niinku ufoihin, haastattelija? Haastattelija on silleen, se ajattelee, että se sanoo, että ei, ja olisi silleen rehellinen, mutta sitten se ajattelee myös sitten, että se katsoo sitä veistä, joka on siinä seinässä, ja se ajattelee, että no joohan se ihan mahdollista, se haastattelija sanoo, että no joohan se ihan mahdollista, että niitä on olemassa, että ei siinä varmaan mitään epäiltävää ole, ja sitten Sekopää Sakari on silleen, no niin just, ei siinä mitään epäiltävää todellakaan ole, siis ufot on tosi todellisia. Todellisesti se oli vissiin viime kesän yksi yö, niin niinku semmoinen lentävä lauta, niin se laskeutui tuohon mun niinku parvekkeelle ja sitten se rupesi pienenee yhtäkkiä sille, että se rupesi vaan skaalautua semmoiseksi pienemmäksi. Ja sitten mä sit laitoin mun noin
makaronilaatikot siihen ja safkasin sen siitä lentävältä lautaselta ja sitten mä heitin sen tuohon seinään. Niin kuin huomaatte, niin tuossa on edelleen kuhmu ja mä en ole vieläkään siivonnut noita palasia tuossa lentävän lautasen tuosta maasta. Se oli aika mielenkiintoinen encounteri niiden alieneiden kanssa ja sitten kun ne kiipes mun sieraimista ulos sitten siinä jossain vaiheessa ja niin käppäili tässä kämpässä silleen ympärinsä, niin se haastatteli jo siinä vaiheessa. Joo, se sanoi niille kameramiehille sille, vittu saatan, nyt ollaan kyllä tultu ihan vittu sekopään kämppään. Ja sitten sekopääsakari ja silleen, no alkaa se nyt ihan rauhassa, ei tässä ole mitään erikoista. Siis, ettei sitä ole ikinä käynyt YouTubesta tai jotain, tämähän ei vittu kesytä, mitä mä selitän. Siis, niin kuin tosiaan, niin siinä jossain vaiheessa niin sitten ne alienit, jotka tuli mun sieraimista, niin ne rupesit niinku imuroimaan tätä mun niinku kämppää, kun mä sanoin niille, että en mä osaa niinku imuroida täällä ja silleen, ja ei mua silleen edes kiinnosta. Ja se oli sit sellainen encounteri just siinä sitten, että mulla on näitä alien encountereja ylipäätänsä tosi monia. Nämä on oikeastaan ainoat encountereet, mitä mun silleen on, koska mä en yleensä niinku liiku ihmisten ilmoilla, kun mä vähän niinku pelkään ihmisiä, ja se on tosi outoa, että mä nyt selitän teille tämmöisiä asioita näin avoimesti tässä, mutta näin on kuitenkin käynyt. Kusipää viemäri putki, saada! Ja sitten se huutaa jotain tuommoista. Ja sitten tuo haastattelija on osi. Joo, ihana sekopää Sakari, että kerroit meille sun alien harrastuksesta. Voisitko kuvailla, että minkälaista sun elämä oli niinku lapsena? Että kun mä ymmärrän sen, että sä et niinku kykene toimii yhteiskunnassa tämän sun impulssihallintaongelman, joka vaikuttaa vähän Touretten syndroomalta, niin sä et kykene toimimaan yhteiskunnassa sen takia, niin voisitko kertoa vähän, että minkälaista sun elämä oli niinku lapsen? Tai siis elämä oli niinku lapsi. Minkälaista sun elämä oli niinku lapsena? Ja sit sekopää Sakari on siinä silleen, että no joo, se lapsena, kun mä olin lapsi, niin mulla oli semmonen taipumus niinku aina hankkia sellaiset, tai niinku kerätä sellaisia kattiloita. Ja sitten niinku jakaa niihin kaikki kattiloihin silleen, että jos meillä oli esimerkiksi niinku kilo vaikka jotain pastaa tai riisiä, niin mä otin aina 10 kattilaa ja sitten laitoin kaikkiin, mä punnitsin aina 100 grammaa riisiä niihin kaikkiin. Ja sitten mä keitin ne kaikki riisit sitten samaan aikaan, vuorotellen samaan aikaan. Ja sitten se, kun mä olin tehnyt sen, niin sitten sen jälkeen mä otin niistä aina vähän joku 50 grammaa ja heitin se seinälle sitten siitä ja hieroin sitä siihen seinään. Ja sitten söin loput itse. Ja silleen. Ja sitten mun vanhemmat oli aina sitä mieltä, että sekopää Sakari, että älä tuhlaa sitä ruokaa tolleen. Mutta mä sanoin, että mä syötän niinku näitä mun niinku ekstraterrestriaalia ystäviä, jotka on niinku näkymättömiä. En ymmärtänyt mua ne mun vanhemmat, joten jossain vaiheessa ne sitten sanoi, että sekopää Sakari, että me ei kyllä enää voida kasvattaa sua. Ja ne lähetti mut sit semmoseen niinku koulukotiin. Mutta se oli kuitenkin sellainen paikka, että en mä selvinnyt siellä kuin 2 viikkoa. Joten siinä vaiheessa mä olin jonkun aikaa kanssa niin kodittomana, kunnes sit Suomen valtio pelasti mut niin kuin yhden roskiksen niin kuin takaa periaatteessa. Mä olin piiloutunut sinne yhdeltä tämmöseltä niin kuin, kun oli näitä Men in Black, jotka niin kuin periaatteessa selvittää ja niinku vainoa tämmösiä toisia ajattelijoita, niin ne oli niinku tullut jahtaamaan mua, niin mä olin piiloutunut semmosen ruokakaupan niinku roskiksen taakse, niin ne ruokakaupan työntekijät sit niinku soitti jossain vaiheessa sitten niinku tämmösille tahoille, jotka sit niinku hois mulle tän asunnon, jossa mä nyt asun. Se oli ihan hyvä juttu niiltä, että jos ne ei olisi tehnyt sitä, niin mä olisin varmaan niin kuin tällä hetkellä niin paleltuneen johonkin
viitu lumikasaa. Se oli tosi kiva juttu niiltä. Mutta ne ei uskonut, kun mä kerroin niille kaikki alien tarinoita, niin ei ne uskonut niitä. Ja ne oli vaan silleen, että joo, sekopää Sakari, että joo, sekopää Sakari, että on nyt hiljaa jo. Että saatana, että mene nyt tonne ja oot siellä koko loppuelämässä. Ja sitten sen jälkeen ne sulkita vitu niinku, asunnon ove ja jätti mut vaan vittu tänne. Täällä mä oon ollut vittu viimeiset 15 vuotta. Saatana. Ja sitten tuo haastattelija on sille 15 vuotta, siis sä et näytä ollenkaan niin vanhalta. Ja sitten sekopää Sakari on silleen, no eikä mä näytä yhtään vanhalta, kun mä harrastan UFO havaintoja ja kaikkea muuta, ja UFOtaan työntää muhun sellaista niin kuin DNAn niin kuin muuntamisektoplasmaa aina niissä, kun ne aina kaappailee mua sitten ympärissä noita kaikkia peltoja ja muuta. Jossain vaiheessa, tietääks se saanata, niin, ja sitten toi haastattelija sille, me käytiin haastattelemassa saanatania tuossa yksi viikko, se taisi olla nyt 2 viikkoa sitten, kävimme haastattelemassa saanatania ja tähän salaisiin syrjäytyjiin, niin, mitä halusit tietää saanatanista? Se mun piti sanoa vaan saanatanista, että jossain vaiheessa, kun oli semmoinen pelto tuossa idioottikylässä, niin saanatan oli siinä mukana, kun me tehtiin UFO-havaintoja. Ja niin kuin saanatanista oli tosi paljon hyötyä siinä. Siinä sitten syntyi semmoinen aika vitullinen tulitaistelu siinä, kun saanatan rupesi heittämään jotain semmoisia niin kuin fire-spellejä. Sitten niinku niitä alieneiden aluksia kohti, ja mun piti siinä saa vaiheessa sanoakin saanatanille sitä, että hei, että ne salaa pylkiä asusta silleen, että sä et ole niinku toivottavaa seuraaja, me ei haluta tämmösiä alieneita tänne, ja saanatan ei oikein tajunnut sitä. Mä oon ite aina niinku alieneiden kanssa aina pyrkinyt niinku olemaan niinku hyvissä väleissä, ja sen takia ne käytetään mun kämpässä niin vitu usein. Se on ylipäätään tosi hyvä juttu. Mä en usko, että saanatanin kanssa ne alienit niinku diilaa nykyään oikein ollenkaan. Että saanatan on vähän semmonen. Mut joo. Mä en oikeastaan osaa sanoa tosielämästä mitään, ei mulla mitään hajua. Siis mä selitin siitä lentävästä lautasesta, jolta mä söin sitä makaronilaatikkoa, mut tämän lisäksi mä en osaa oikein selittää mitään. Ja mä en osaa siivoa kyllä vessaakaan, ja se on ollut, siitä on 2 vuotta, kun se on siivottu, että silleen, että älkää menkö sinne, mutta joka tapauksessa te voisitte nyt lähteä. Ja sit se haastattelija sille, niin. Ihanaa, että sä kerroit meille nämä asiat, sekopää Sakari, sille, te voisitte nyt vaan vittu lähteä täältä, ja sit se juoksee sinne keittiöön, ja sit se ottaa sieltä tosiaan joku kattila, ja sit se haastattelee sille, joo, ne lähtee nyt vittu täältä menee, ja sit jossain vaiheessa, kun ne on just sulkemassa ove, niin sekopää Sakari juoksee sieltä vittu kattila kanssa, ja on se vaan vittu kussu, ja sit heittää ne vittu kuset sille porras käytävä. Ja sit se pätkä se siihen. Se kuva ja sitten palaa sinne studioon. Palaa sinne studioon, jossa on se rauhallinen mies. Ja sit se on siinä sillä. Noniin, sellainen oli sekopää Sakari. Toivottavasti te nyt ymmärrätte, minkälaista on olla salainen syrjäytyjä Suomen maassa ja idioottien kylässä. Kiitos, että katselitte.